Kahtelaanpa vähän tuota halkiamaa tuosta. Siinähän se. Ja tästä en tiedä, tämmöstä en oo kyllä nähnyt missään koneessa. Mutta. Ja en tiedä, tekeekö tällä loppupeleissä yhtään mitään. Tarrahan nyt tietenkin on entinen tuohon, kun lätkästähän lappu päälle. Mutta niitähän nyt saa uusia. Että ehkä teen sen vahavikheen kuitenkin sillä lailla, että tämä nyt jää tähän, kun se siinä on olemassa, että asteikkua nyt en varmaan laita, että laittaa sitten joka haluaa tai jos tuntuu, että on tarpeen. Tästähän varmaan voi vähän niinkö kaivuusyvyyttä jollain tapaa indikoida, seurata ehkä. Mutta sitähän voi laittaa vaikka tussilla jotain merkkiä, jos on tarvetta. Enkä nyt usko, että tuolla hirviää virkaa on. Jätetään nyt siihen heiluhan kumminkin. Siinä on joku huulilevyyn pala hitsailtu kiinni siihen. Etteihän se iso halkiama repiämähän se ei oo ollut. Koska ei se ainakaan tuosta niinkö. No, tuosta tuota valua vähän paremmin. Koska sehän ei jatku tänne yhtään ja edellinen omistaja sanoi, että se on heitä edeltävä omistaja laittanut, että ja viimeksi tämä on ollut hiekkamontulla lastauskäytössä tämä kone. Että ilmeisesti ihan ok kestänyt tuo, että mä veikkaan tähänkö tuo avaathan tuosta ja tietenkin tuo pois. Hitsathan se kiinni, laitetaan sisäpuolelle, vaikka avaathan vähän sen verran, leikathan plasmalla tuosta todennäköisesti. Avaathan saadaan sinne joku lappu puomiin sisälle ja hitsataan kiinni, hiothan tasaiseksi. Vedetään tähän uusi lätkä. Yhdeltä pajalta tuolta sain hommattua 700 Strengthsiä tähän. Joku tuntee ehkä paremmin Veldoxina. Niin on aika lailla sitkiämpää, vähän kovempaakin kuin tavallinen levy, mutta vielä hyvin työstettävissä. Niin siitä jos leikataan koko puominlevyinen lappu tuohon ja tähän kans muotoilusta en tiedä. Tietystihän ei saisi mitään suoria olla, mutta nyt kun kahtoo kuvia, niin monestihan ne on, että siinä on vain joku vinosti leikattu pinta. Tai sitten on sitä semmoista V-mallista, varmaan mä teen itse jotain pikkusen kaarevuutta. Samaten tänne. Varmaan ehkä saatan tehdä pari reikääkin siihen keskelle lappua ja hitsata siitäkin vielä. Tuolta en tiedä viihtiikö tuolta lähtiä. Tuohan olisi helppo tuosta plasmalla taltata pois. Mutta kun siitä tulee niin hirviästi sitä metallisulaa ja sitten kun tuollakin on öljyn sekaista, rasvaa sekaista hiekkatörkyä, mitä ei oikein sieltä saanut pestyä ja kelikin oli vähän jo pakkasella kun tätä pesi. Ei ollut ehkä ihan otolliset keliolosuhteet siihen hommaan. Niin se voi olla, että se menee vain rälläkkä hommiksi. Matothan mä tähän heitään, jos mä löydän tuolta jotain vanhaa räsymattua tai muuta. Niin heitän ne tuohon kastele ja heitään suojaksi. Arvelisin, että se on aika hyvä suoja ja sammutin löytyy tuolta selän takaa. Sen ottaa vielä vähän likemmäs. Jaa, sen voisikin hakea tietysti tuolta lämpimästä vaahtosammuttimeen.
Ja jauhesammuttimethan vähän on semmosia vissiin, että ne tahtoo nuo sähkövehket kyllä pilata kaikki, jos semmoista joutuu käyttämään, niin koitetaan sitä karttaa ja välttää viimeiseen asti. Ja veellähän ei taho häävisti, kun tuo öljy, jos se syttyy palaahan, niin sehän ei taho sammua. Mutta joo, semmosia mietteitä, että ehkä se on se rälläkkä homma nyt kumminkin. Sitä ei onneksi tätä päistä oo hitsattu. Olikos tuoltakaan? Ei oo sieltäkään hitsattu. Toki nyt jonkun verran saa rälläköidä. Ei se nyt mahdoton rasti isolla vaikalla, kun rupeaa päästähän. Niin oo. Joo. On se kovaa hommaa tuo iso rälläkän kanssa hiominen. Siinäpä se nyt on auki läpi asti. Ja näkyykö tuossakin vielä? Ei, kyllä se taitaa vai tämä kuinka paskainen. Ai. Tikohan vähän osumaan tuo linssi. Pikkusen näyttää, että on ehkä jämähtänyt tuo
Kipinää. Ei pitäisi pitää kameraa niin lähellä. No, toivottavasti ei kuvan laatua häiritse ihan mahdottomasti. Joo, tosiaan siinä aluksi näytti, että se olisi hitsautunut ihan hyvin, mutta sittenhän siinä rupesi näkyhän halkiaamaan ja vähän huokostakin oli hitsissä, niin verin nyt sitten läpi asti. Tää sinnekin laittaa varmaan joku lapputaate ja useampi palako ja kahtua levittääkö vieläkin pikkusen tuosta auki, että menee varmasti hitsi läpi asti. Sitten se olisi tämä sivuvuoro. Sen mä en tosiaan näppään plasmalla tuosta vähän reilumman reijään siihen. On sen verran leviästi tuota hitsiä, että siinä varmaan on semmoista vikaa, että se joutuisi sitten kuitenkin ottaa auki. Mutta pitääpä lähteä vetähän plasmaa. No niin, sitten se olisi tämä vuoro. Tuohon vähän piirsiin apuviivoja, niin on mukavampi leikellä. Siitä nyt lähtee aika reilu palaa pois, mutta se vähän tuntuu, että eipä siinä ole muuta vaihtoehtoa. Se on kuitenkin, tuolla näkyy pieni halkiama, että se menee vähän tuonne hitsisaumaan ulkopuolelle voisi sanoa. Tiedä sitten onko se tullut myöhemmin vai eikö vaan jou sitten hitsattua. Tuossa näkyy, että on huokosta jonkun verran saumassa. Siitä nyt semmonen reilu lentti pois. Sitten se onkin tämä päivä taitaa olla. Siinä jää pikkusen pahastikin tyngä. Otaanpa. Näkyisikö tuosta nyt mitään? Jotakin. Tyhjää parempi.
Siitäpä nyt näkyy varsin hyvin, minkä takia se varmaan on alun alakäänkin ainakin osasyyltään revennyt. Siinä on tukirakenne, eli levy tuolla sisällä justiin tässä kohtaa, sen takia se ei lähtenyt tuo palaka irti sillä niin kuin mä olin ajatellut. Että tuohon nyt on vähän mahdotonta laittaa taate mitään, enkä mä tiedä kannattaako tuota nyt lähteä avaahan niin kuin aivan älyttömiä tuosta. Hullunee vaan, ja sitten kun näyttää, että se levy jatkuu tuonne alemmas. Ja tästä näyttäisi, että se menee kyllä tuonne niin läpi asti. Ettei oo varmastikaan laitettu silloin, kun tämä on korjattu. Siinäpä nyt on siitä täydä vingulla ja rälläkällä vähän siistihän sitä jotakin keksiä. Onhan siihen pakko jotain vähän laittaa täyttyä tuonne, että pääsee alkuun tuon hitsaamisen kanssa. Joo, jatketaanpa seuraavalla kerralla. Piti tulla vielä vähän iltahommiin tässä nyt, kun on päivä ollut kaikkia muuta ja jäi tuo railon korjaaminen tai halkiamaan korjaaminen tuossa kesken. Siinä vaikka kuinka uhosi, etten sitä enempää avaa, niin se oli kyllä ihan hyvä tuo päivällinen poissaolo, niin kerkesi pikkusen miettiä siihen suunnitelmaa. Ja toivothan muuten, että tämä ääni nyt kuuluisi vähän paremmin. En mä tälle ole mitään tehnyt, mutta yritän puhua vähän kovempaa. Vaatis varmaan tosiaan jonkun erillisen mikin melkein tähän, että tämä on vain tämä kameraa omaa mikkiä, ja sitten kun tässä on tämä suojahärpäke päällä ja tietysti vähän mistä sattuu pitäähän milloinkin kameraa kiinni, niin vaikuttaa hirveästi tuohon ääneen, mutta yritetään petrata ja samaten tämän valaistuksen kanssa. Sen kyllä huomasin itsekin, että valua saa olla ihan älyttömästi, että tulee niin hyvää kuvaa. Tuossa nyt on tuo milkkari akkuvalo täydellä teholla. Sitten tuolla on tuo syväsäteilijä melkein suoraan päällä. Sekin oli 3-4 vuotta sitten tehokkain syväsäteilijä, suurin piirtein taisi olla mitä sai sillä hetkellä. Sitten tuolla on vielä valoheittimet päällä. Ja kissa menee välikathan nukkuu. Niin, ainakin nyt näyttäisi, että tästä voi jotain selvää saada, mutta kyllä mä se nyt kuitenkin, kun tuossa tuo väliseinä on, niin meinaan se, katoppa, mulla karkaa tämä liirun suojakuori. Tulee eteen. Niin vedän sen nyt kuitenkin tuon väliseinää suuntaisesti auki. Viistellä tietenkin, ettei tarvi hiuasta ja viistettä. Totta kaihan se pitää putsata tuo plasman jälki, mutta ei oo niin hirveästi rälläkkä hommaa. Tuosta vedetään sitten lopetus tuohon. Kylläpä tämä näkyy huonosti. Painetaan kovempaa. Noin tuohon tyyliin. Toiselle puolelle sama homma. Sitten levyn palat sinne sisälle molemmin puoliin. Se mahtuu menehään tuosta, kun pikkusen avataan lisää, niin mahtuu menehään sinne ja pyöräytetään se tämä levyn suuntaisesti siellä sisällä ja hitsaillaan kiinni. Silloinhan se saadaan hitsattua täältä ja sitten tähän väliseinhän ja sama juttu täällä puolella. Mutta yritän ehkä, että en välttämättä kasvata tähän keskelle, vaikka siihenhän olisi makia tietysti sitten vetää palaako vielä, mutta
Mutta siihen tulee sen verran reilu tämä, se rupeaa 5-6 senttiä. Se äkkiä voi 6 senttiä tästä, kun tätä mallailee, niin olla pian, kun tämä levitetään. Niin se on vähän turhaa iso minun mielestä lähteä täyttämään pelkästään hitsillä. Siinähän menee ikää ja terveys, ja sitähän joutuu jäähytellä välillä ja käydä kahvilla, vaikka no kahvitaukohan ei ikää ole pahitteeksi, mutta joutuu pian tähän pikkusen liikaa kahvipausseja siinä. Niin sais se suunnilleen tuon kanssa sitten elikkä tämä välilevy pinnan tästä harjaan suunnilleen samalle tasolle, kun se nyt on tämä levyn takapinta tuolla. Niin sitten saataisiin leikata tähän vain lappu näin. Se viistetään sitten taas tietenkin sillä lailla, että siihen jää hyvin täyttö- ja hitsausvaraa. Ja sitten hitsataan se siihen nätisti tai ei niin nätisti, miten nyt sattuu, tuleehan millä päällä hitsi on, niin semmoista tulee, mutta ja sen jälkeen tehdään tähän jonkunlainen vahavikelappu. Onko se nyt sitten joku apauttia rallaa tämmönen. Nää. Ja täällä tämä lähtee, tuossa on taitoskohta. Elikkä se lähtee siitä. Leviähän tämä puomin tyvi. Niin sinne me ei lähetä, eikä meillä nyt ehkä ole materiaaliakaan niin paljon. On vähän määräseltään levyä, mutta ihan riittävästi. Niin siihen varmaan sitten tehdään joku tämmönen. Ei nyt kumminkaan ehkä omasta mielestä, vaikka tuossa kun noita kahtonut, niin aika monestihan se on jossain, saattaa olla suorakin lopetus. Mutta ehkä en tekisi tuohon pokkaukseen kohdalle, vaikka se mikään jyrkkää olekaan, mutta aina monesti tahtoo olla, että niissä on jotain rasitusta, se on siitä taittamisesta, vaikka en tiedä miten nuokin taitellaan särmärissä vai lämmön kanssa vai millä ne vetelee, mutta niin kai siihen vaan sitten joku vähän loivempi tämmönen. Niin siinä olisi se sivuun suunnitelma. Mutta ennen kuin pääsee sen kimppuun, no nämä avataan, mutta sitä ennen pitää laittaa tänne nyt sitten täytettä. Ja sehän menee tuosta samasta reiästä melko nätisti sinne. Niin saadaan hitsailla tuosta päältä ensin kiinni ja sitten siirtyä tuon kimppuun, mutta todennäköisesti ensin molemmat kiinni ja sitten ruvetaan miettimään niitä vahavikelappuja. Ja täällähän tätä vanhaa saumaa ajattelin tosiaan, että kai se pitäisi saada peittoon kokonaan. Että olisiko siinä sitten, pitääkö ne vahavikelappujen lopetukset, aloitukset, saumat tulla. Perhana tippuu kaikki käsistä. Liika vähän käsiä ja liika paljon asiaa. Niin, että jos ne ois limittäin siinä, ettei nyt oo sillä, että ois niinkö tuo loppuis tuohon ja päällä loppuis sitten samaan kohtaan, niin se ei ehkä oo hyvä ratkaisu. Sehän olisi siisti. Sehän olisi hienon näköinen, mutta ehkä tämä nyt ei ihan enää tässä näillä tunneilla niin kauneuskilpailu oo.
Vaikka toki mahdollisimman siistiähän sitä haluaisi tehdä, mutta sitä varmaankin se on sitten. Ja kuitenkin ehkä näin. Katsotaan sitä nyt sitten. Kaipa se siinä muhii samalla kun työstää. Aha, mulla loppuu akkukin ihan justiin tästä kamerasta. Pitääpä käydä vaihtamassa se ja sitten vetästään tuosta nyt ainakin tälle iltaa tuo auki tuosta, niin saapa siinä yön sitten jäähtyä. Ja siistitään huomenna ne rälläkällä ja ruvetaan kahtelemaan minkälaisia paloja sinne leikataan. Semmonen oli tämä illan tarinatuokio. No niin, se on väliraportin paikka. Siinähän se nyt olisi availtuna. Ja mukavaa ruostepölyä tulee sieltä. Joo, siitä tuli nyt aika reilu tästä puomin päänpuoleisesta avauksesta, mutta toisaalta en mä tiedä, kun se meni kuitenkin tänne se alakiama, niin olisihan se tietysti voinut vetää vinhonkin, mutta jotenkin se tuntuu, että se nyt on selkeämpi tehdä näin. Tuossa on, eikä varmaan ihan mahukka levy tuosta vielä 12 millinen, mutta ei se kaukaakaan käy, että tuosta kun putsailhan nuo kuonat ja röysthet pois, niin menee sinne varmaan ihan ok.
Joo, se on kyllä täynnä yllätyksiä tämä puomijaprojekti. Se ei ollutkaan niin paksu tuo väliseinäkö, miltä se alkuun näytti. Olisiko tuo 8 ja todennäköisesti. Kun en sitä näytti, että se olisi varmaan samaa 12 millistä kuin itse puomi, mutta ei se ollutkaan. Siinä oli vain laitettu siihen, että kyllä siihen jotain vahaviketta siihen on varmaan niinkö lyöty, plus sitten tietysti jotain ehkä hitsisaumaa, mitä siellä puomiin sisällä on, mutta se oli sen verran jotenkin roskaisen oloinen, että siinä on ehkä ollut jotain. Kenties. En nyt mene varmaksi sanohan, mutta tää olisiko ollut täytettä. Tuossa ainakin näkyy tuota hitsisauman palakoon niinkö täällä takapuolella. Täällä puolella taas ei oo mitään. Siinä on ihan terävä, selvä nurkka. Mutta joo, se rupeaa näyttää ihan hyvältä. Tuohon joudui hiuaa tuommoisen harmikseni tuommoisen pieneen ulkonemaan, kun lipsahti tuo plasma vähän sille puolelle. No, ei siinä nyt oo mahdoton homma, se täyttää hitsillä. No, se rupeaa näyttää ihan selkeältä hommalta jo pikkuhiljaa. Tuosta joudun vielä pikkusen vingulla ottahan tuota alareunaa. Siihen ei rälläkällä mahtunut. Ja se on kyllä semmonen homma tuo plasmaan kanssa. Ei se nyt ehkä tässä oo niin paha enää, kun se on tavallaan siisti leikkaus, mutta sitten jos siinä on sitä kuonaa, sitä irtonaista sulaa metallia, mitä on. Onpa hieno luukki. Sulaa metallia, mitä on lentänyt leikkuu aikana, niin se kyllä aiheuttaa erittäin herkästi huokosta saumaa. Useimmiten näkyy kyllä heti pinnasta, että se on paskaa, mutta ei aina. On käynyt sillainkin, että on joutunut jonkun saumaa avaamaan, kun en oo kunnolla putsannut plasman jälkeen kirkkaaksi sitä, niin sehän on ollut aivan surkeaa se sauma sieltä sisältä. Niin suosittelen muutkin, jos teette, niin käyttäkää aikaa siihen putsaukseen. Onhan se yleensäkin hitsauksessa, niin kyllä se olisi tärkeää ja mahdottoman hyvää, kun se olisi niinkö kirkas pinta. Ainahan siihen ei tietysti ole mahdollisuutta, mutta kyllä se palakissee sitten, kun se vain vissiin tehdään. No niin, sittenpä se olisi puomiin hitsauksen vuoro ja tuossa teinkin vähän jo etukäteen sinne näitä palikoita sinne sisälle, siihen päälle ja sivulle. Ne varsinaiset vahavikset on vielä tekemättä. Leikenhän ne sitten siinä jahka saadaan ämäs sinne räittyä kiinni ja sitten tuosta tehdään siihen pintaan se paikkaluukku, niin sanotusti, miksi tätä nyt voisi sanoa. Laitaanpas tuosta hitsistäkin heftimoodi päälle ja pitää lisää virtaa sen. Ensimmäisenä pitää hitsata joku maarotuslatta, otinkin tuohon pikkulataan, niin vetää sen tuohon. Tuohon, eiköhän se siitä saa maata. Ja olisiko tämä nyt ainakin ensi alkuun kamera tuossa? Ehkä ei oo ainakaan
liika lähellä. Näkyykö hävin mitään? Sitten jotain näkyy. Sittenpä uitethaan se tuonne tämä palikka. Jos menee. Meni se. Menihän se. Onko just joku kuona jäänyt tuohon pikkuun? Päämääräistä törkyä. Pitääpä hakea viina. Lähti. Pikkusen on taiteilun makua tässä liikkumisessa täällä, kun ei passaa kyllä joka kohtaa astua tässä, kun on nuo ohjainsauvat irti ja sähköjohtoja tuolla. Ja onko siellä nyt vieläkin joku pikku nööli? Helvetti. Kun on tehnyt alustustyöt huonosti. Nythän se siihen menee. Noin. Rautalangankin voisi saada pois vaikka. Vielä. No. Siinähän se pysyy varmaan. Jui. Vähän ainakaan tipaa. Pitäisiköhän siirtää kamera kuitenkin tälle puolelle. Jaa, sehän ei haluakaan kesken kaiken kääntää tuota kuvaa.
No nyt. Toivon mukaan oikeinpäin. Ainakin näytöllä näyttää, vaikka kamera on väärinpäin, mutta kuva on oikein. Tietysti lukoosa tuolta asetuksista. Kääntö. Homma. Mahdollisesti. Jaa. Mahtuukohan se? Koska tän laittaa niinkö reunempaan tuo reikä. Vähän niinku ois saanut olla. Voi vitsi. Ei, kyllä se menee. Pääsee sinne. Tuossakin jotain. Nui. Ja vielä viimeinen. Ja 12 millistä tosiaan on tämä levy, mitä tänne nyt menee, että luulis, että se nyt on ihan piisle vahvaa kyllä. Pari rautapallerua tuon, otetaan hitsisulaa tuon maton päälle, mutta kylläpä näkyy siihen sammulla. Kun se on liikaa potkua nyt tähän. Tällä eikö pysty suoraa pintaa heftailee kyllä. Joo. Siinäpä ne ois heftailtuna. Tuo maatus. Kitkutetaan rautalanka pois. Muuten aika kylmä keli, 6 astetta on pakkasta. Pirunmonen tuuli. Pitäis vähän esilämmitellä tuota. Niin joo, ja tuohon pitäis laittaa vielä jonkun näköinen
palaa, senkin kyllä otin tuohon hollille. Että saadaan se kunnolla hitsailtua yli tuosta sitten. Tuo sauma. Se voi olla, että olisi melkein fiksui vetää tuosta nyt ensin tuo. Tavallaan jatkaa tämä vanha sauma tuohon, mikä tuossa on ollutkin. Niin mahdollisesti. Siihen tulee kumminkin tippuu täältä sitten törkyä vähän tuohon. Se pikkusen ehkä siis sitä sitten tuohon se rauta ja sitten ruvetaan hitsaahan päältä ja sitten vedetään vasta nämä viimeksi. Joo. Pitää käydä pikkusen niin vähän lämmitellä. Kuullaan mä mitään sytkäriä mukaan. Kaasupullon kannoin kyllä tuohon, mutta sytkäri voikin olla eri juttu sitten. No, sehän jäi tietysti tuo. Ei pysy tolopilhankaan. Hyvä ettei kamera kärvähtä. No niin, ja nyt se sammuu.